Nimeni on Kirsi Kemppainen. Mulla on roolina tällä hetkellä HSEQ, insinöörin työt ja sitten myöskin on maanomistajien kontaktina tällä Järvilinja 1-projektilla. Päivät vaihtelee hyvin paljon. Tykkään olla täällä kentällä ja tykkään siitä, että mä saan olla täällä sen räpänmontun laijalla ja tämmönen vähän niin kuin joka paikan höylet. Se on sitä jatkuvaa semmoista havainnointia ja korvien ja silmien auki pitämistä siitä, että mitä siellä viikon aikana ja päivän aikana siellä työmaalla tapahtuu. Semmoisia pieniä haasteita on. Kunnon talvea ei ollut. Meillä on työmaateitten kanssa ongelmia. Tässä työssä ehkä pitää olla semmoista hurttia seikkailumieltä. Sillä keinoin, että ei saa niinku ihan pienestä hätkähtää ja sit ottaa se 5 minuuttia siihen ja miettiä, että no, mikä tämä oikeasti tämä tilanne on. Ja sitten semmoinen, että pitää niinku oikeasti viihtyä siellä pihalla ja ulkona ja muuallakin kuin vaan siellä tietokoneen ääressä. Todella suuri luotto on siihen, että se porukka, joka siellä työmaalla on, että ne hoitaa se asian niin kuin on sovittu. Minä olen myöskin linkkinä siinä välissä sillä keinoin, että kun tarvitaan sitä linkkiä ulkomaalaisten ja suomalaisten välillä tai aliurakoitsijoiden ja meidän niin kuin omeksamin välillä, se, että on erilaisia kulttuureja ja on erilaisia persoonia tällä työmaalla, kyllä se tuo semmoista niin kuin omanlaista kipinää tähän työhön. Et meillähän on todella hyvä tiimi. Tehdään yhdessä sitä työtä, tehdään porukalla, päätetään asioista yhdessä.